se ylläpäs tuuleksissa. Ihan mahdottomasti. Se myrsky tulossa tänne Savvoon, niin... Veneä käyttiin tuossa kiääntämässä. Sitoumassa vähän kiinni. Meleikosta. Tuulen vireet. Laitoin tuhvaron tähän, niin kokeillaan nyt, että miten se tuulta ottaa. Tai tuota vaimentaa. Hämärä. Tämähän tuo vähän Osmolle on kuvata näin hämärässä, mutta... Kylläpä puhaltelin. Rupee tuota kuuset häilumaan. Kuotas nyt jonkun kuusen valaamis, niin ei tarvitsisi tuota sahalla kuottaa. Huomana vähän tässä Osmossa, että tekeekö ne nämä hämärät kelit, niin tahtoo tuo kuvanlaatu olla vähän niinku heikonlaista. Varsinkin jos tätä tärryttelillä, niin mä en oo muussaa tuottu kuvaa tuolla nurkissa ainakin. En tiedä. Mikä? Onko teillä savuusansa? Ovet kiinni. Eilen ovet helvettiin. Onpa pimmeän näköistä. Ei oo valovoimaa oikein Osmossa. Melkoisesti kyllä puhalta. Huomiselle taas luvata ihan myrskylukemia melkein. Ottamassa onko tila ovi kiinni. Laittahan tuo. Eilen ovi helvetti. On. Uunin tuossa lämmitin. Varustavu vähän tuota. Tosi iän tähän. Myräkkä. Tänään oli jo sähkö ja vähän katkonutkin. Hyvä, että sillä uuni on lämmin nyt. Niin. Ei haittoa vaikka sähköt katki iässä. Ei mene mökki heti kylmäksi. Mitenkäs sielläpä? Onko myrskyä ollut? Missä päin? Etelästä päinkö tämä oli tulossa, niin se ehkä on. Se on huomenna liputuspäivä vielä, niin se on mielenkiintoinen päivä väjellä lippuja tankkoon tai uomu. Pilikko pimmeitä, vettä sattaa ja tuulla on niin perkeleesti. Että onnea vaan Aleksis Kivi, vaikka mikä Aleksis Kiveeksi se on. Puut ruppais tyhjänä olemaan aika pitkä. Ei joku tuossa yhdessä mikään tämä. Tämä tötterö puu tässä. Niin pian siis kohta vaikka viikonloppuna lähet puhaltelemaan. Helekkarari. Tää emänän märissun niin öljyjä hommasi. Pitäis tuota öljyt ruveta vaihtamaan siihen. Katsotaan tämmöisessä tallissa vielä yksi juttu tuossa. Kiinasta tilasin kivi. Tai tilasinhan minä muutakin. Niin. Samalla tuli tuota muutamia kiviä. Mukaamassa tiikerin silimmejä. Mitähän persesilimmejä siinä oli. Katsotaan, suohanko näistä jotain aivassa. Mittis mä näistä autokepas, kun minä näen. Minä nyt löyvästä. Missä se on se? No voi hyvä isi.
No. Pimmeitä on. Tuossa on ovailan näköistä. Liekö ne on oikeita kiviä vai mitään muuta. Näistä enemmän kivikanavalla ja tuota... Pistetään nämä kiilotusrumppuun ja katsotaan mitä näistä suohaa aikaa. Tai kiilottuuko ne vai hajioko ne tuhannen pillun pärreiksi vai mitä tapahtuu. Joo, pitää lähteä tuota uunia vähän hämmentämään, sillä hiilos on jo. Ja. Kohta peltiä kiinni. Uunin peltiä, ei omaa pelti vielä kiinni. Kohta pelti kiinni ja makkoon. Mutta ei kun vaan tuota... Koettakeehan myrskyssä pärjätä ja... Ja. Hyvä, jotain päivää. Onko nyt keskiviikko? Niin taitaa olla. Joo, katsellaan sitten tuota Mersun öljynvaihtoa vaikka tuossa kuhan. Öljyt, olisiko vaan Mersu jossain, vai ei ole nyt Mersua, niin... Ei myy vaihella. Omani hättäili jo, että pitäis öljyt vaihtaa, vaan eihän niillä ole vielä ajettu kuin 5000, 6000 kilometriä, niin... Ei myy. Siihen vielä vaihella. Varovan Mersu vaihtaa, 211 OM648 Mersu öljyt. Mobiiliin. Mutta siihen palataan tässä kun ennätettiin. Ja pitäisi varmaan talavirenkaa, että kohta ruveta kahtelemaan. Mutta aika hyvää tuota loppuviikkoja. Myrskyssä ollaan. Aiku hää.